Tadam! Rahapodin jakso. 3, 2, mikä tää on? 9. Ei bemari tänään. No sellaista bemaria ei taida löytyä. Itse asiassa me ollaan kokoonnuttu tänään vähän sellaisiin hautajaistunnelmiin. Niinkö? Me ollaan nyt hautaamassa kokonainen yksikkö lopullisesti, ehkä, jos me päästään semmoiseen lopputulokseen tänään. Okei, nyt tää on kuulkaas yhtä mielenkiintoista introa teille kuulijoille, tai mulle kuin teille kuulijoille. Et mä en tiedä yhtään, mistä Miika nyt tulee, mutta katsotaan, mistä mennään. Lähdetään nyt suoraan asiaan. No mennään suoraan asiaan. Jos kukaan on ikinä iltapäivälehtiä katsellut tässä viimeiset viikot, niin siellä pääagendalla on ollut Fortum, yhtiökokous, päätökset siellä, johdon palkitsemiset ja kaikki. Juu. Ja se on vähän aiheuttanut sen, että on paljastunut, että keisarille ei oikeasti ole vaatteita. Kyllä. Heti alkuun niin me voitaisiin ihan lyhyesti vaan kerrata tämä keissi. Eli omistusohjausosaston osastopäällikkö Viertola on henkilö, joka on ollut hyvin keskeisessä asemassa tässä. Hän on ollut istunut Fortumin hallituksessa ja palkitsemistoimikunnassa siinä, eli siis ihan aitiopaikalla siitä. Että ihan ytimessä. Joo. Ja keskeinen tyyppi. Ja sitten toinen tällainen klippi, Fortumin tekemiset viime vuonna aika katastrofaaliset, synnyttivät sellaisen niin kuin Itämeren kokoisen kraaterin, niin kuin tappiokraaterin, eli asioita on mennyt ihan Kankkulan kaivon tämän Uniper-sijoituksen, omistuksen kannalta. Sitä ei olisi välttämättä pitänyt tehdä, mutta sitä on myöskin sitä varsinaista omistusta, niin sen kanssa on nysvälty ja istuttu ja venäilty ja toivottu ja kaikkea mahdollista sen sijaan, että olisi tartuttu toimeen. Loppusumma, sanotaan nyt se 6 miljardia työlukuna siitä tuli tukkaa, mutta ei mennä siihen sen tarkemmin, koska sitä on käyty niin monessa rahapodikipaleessa aikaisemmin läpi, kattokaa rahapodi Uniper, rahapodi Fortum, kaikki tämmöiset. Mutta siihen nivoutuu se, että jotta niin Fortum ei olisi joutunut maksuvaikeuksiin viime syksynä, niin valtio nyt sitten järkkää Solidiumilta tällaisen miljardiluokan lainan, ja sen niin kun homman meni läskiksi, kun johto ryssi, ja näin, niin sinne järkättiin sitten tänä lisää rahoitusta, että 6 miljardia tulee takkiin, mutta jotta ei Fortum menisi niin kuin joutuisi maksuvaikeuksiin, niin iskettiin sinne muutama 1,5 miljardia muistaakseni niin kuin lisärahoitusta, ja silloin Tytti Tuppuran omistusohjausministerin paikalla oleva ministeri, niin nyrkkiä pöytää saa, että kuulkaas nyt, että nyt tämä homma on tämä, että sitten ei nyt tältä vuodelta tai seuraavalta vuodelta makseta mitään bonareita. Kai te sen ymmärrätte, pahvit. Ja jatkoa tästä on se, että tammikuussa Tytti Tuppurainen myös painotti sitä, että nyt tarvitaan parempaa osaamista valtionomisteisten yritysten hallituksiin, tarvitaan vaihtoa ja sitten nyt laitetaan uudet hallitukset pydeen ja Fortumin osalta 5 tuolin istujat vaihdettiin 9, eli 4 jatko, 5 uutta tuli sisään ja kun kysyttiin, että onko niin kuin toimiva johto vielä niin kuin, nauttiko se sun luottamusta, niin hän sanoi, että se ei ole mun asia päättää, että se on sen uuden hallituksen heiniä. Näin ulkopuolisesti katsottuna, niin koko sakki olisi pitänyt saada kenkää tuossa vaiheessa niin kuin syksyllä jo. Mutta se on ja ne varmaan itsekin ajattelee, että nyt tuli lähtö. Että nyt ne oli varmaan tilannut jo niin kuin, Alpeille tuollaisen kuukauden mittaisen bonusloman itselleen, että ne kun joulua myöten, että ne oli ihan varmasti varma, että nyt tulee lähtö, mutta ei tullutkaan. Ja nyt sitten päästiin tähän keväiseen yhtiökokoukseen, jossa oli erinäisiä asioita agendalla ja kohdalla 10 niin oli sitten tämä palkitsemisraportti, josta oli voinut äänestää etukäteen. Ja näistä kaikista asioista voisi siis niin kuin äänestää etukäteen, niin että niin kun tullaan yhtiökokouksessa, niin tiedetään vähän, että missä omistajan tahto menee. Siinä hallitus, tai siis valtio, omistusohjausosaston toimesta oli äänestänyt tyhjää tämän palkitsemisrapparin osalta, ja Ilmarin oli äänestänyt sitä vastaan, ja näin.
Ja nyt ollaan siis yhtiökokouksessa, jossa sitten tuli hirveä haloo, kun Ilmarinen tarttui kahvaan ja alkoi soimaamaan tätä palkitsemisraporttia. Ja siinä vielä lyhykäisyydessään niin oli kyse siitä, että kun valtio nyt sitten rahoitti sitä Fortumia, tunnariyhtiötä sillä muutamalla miljardilla, ja omistusohjausministeri totesi, että nyt ei mitään bonareita vuodelta 2022 ja 2023, niin ne laski sen bonarijärjestelmän niin, että otetaan se vuosi 20, se katastrofaalinen vuosi 2022 ja todennäköisesti yhtä katastrofaalinen vuosi 2023 pois tästä laskelmasta, niin meidän bonarithan nousee, koska niinhän se sanoi. Niinhän se tarkalleen ottaen sanoi tämä omistusohjaajaministeri. Niin, siellä porsaanreikä löytyi tästä siellä ylimääräisessä yhtiökokouksessa tehdyistä päätöksistä, eli ei palkitsemista näiltä vuosilta, ja okei, tässä on nämä säännöt, millä perusteella saatte sitä hätälainaa, mutta sitten ruvettiin tulkitsemaan niitä ehtoja, mitä siinä oli annettu. Nyt jos oikeasti luovasti katsotaan näitä kirjauksia, niin olisiko tässä semmoisen niin kuin pienen porsaan mentävä aukko? Tai itse asiassa se ei luovasti, vaan luettu piru raamattua, että niin hän sanoi teknisesti näin, ja siitä seuraa, että meidän bonarit moninkertaistuu. Ja tämä on varmaan hyvä idea mennä ehdottamaan yhtiökokoukselle, kun me ollaan tehty kraaterin kokoinen tappio. Ja sitten vielä yksi juttu, kun Reinikalaa haastettiin tästä asiasta. Eli hallituksen puheenjohtaja Reinikalaa. Joo, silloista hallituksen puheenjohtaja Reinikalaa haastettiin tästä ja kysyttiin, että mikä hiton homma tämä nyt on. Niin hän ei pystynyt perustelemaan sitä oikein millään tavalla. Siis paikalla olleiden osakkeenomistajien näkemyksen mukaan, niin ei ollut siis niin kuin mitään. Siis jos sulla on joku bonussysteemi, niin sehän on näin, että hei, sulla on joku projekti, sulla on joku iso juttu, sä oot niin kuin muutosvaiheessa, sä aiot kasvaa ihan helkkaristi tai susta tulee niin kuin maailman vihreän niin kuin fossiilisten polttoaineita käsittelevä firma tai sitten jopa muutat itsesi joksikin muuksi tai jotain. On jotain tällaista, mitä lähdetään tavoittelemaan, jotain suurta, vaikeaa ja jonka taakse täytyy saada erityisen niin kuin vahvasti nivottua niin kuin kannustimet kohdalleen, niin että kaikki varmasti juoksee yhteen tiettyyn suuntaan. Eikö niin? No se kannustimien tarkoitus on saada se porukka juoksemaan yhteen suuntaan. Niin, ja se kannustin on kannustin juoksemaan johonkin tiettyyn suuntaan. Ei vaan niin, että no meillä ei ole suuntaa, mutta tässä on nyt kannustimet, että tulkaa töihin. Siis sellainen ei, siis se on ihan bullshittia. No näissä valtio-omisteisissa yhtiöissä ei näköjään ole. No, mutta siis näin se kuitenkin aikuisten oikeasti on, että se sellainen suunnaton niin kuin juokseminen, niin se ei ole mitään. Se on vaan niin kuin tällainen lisähärpäke. Anyways, niin siinä kohtaa, kun sitten tuodaan tällaista niin kuin umpityperää niin kuin ehdotusta, joka ihan varmasti lyö silmille, niin sulla ei ole edes, sä kävelet sinne niin kuin hallituksen puheenjohtajana, sä kävelet sinne ihan öömoilasena ilman mitään niin kuin ideaa siitä, että miten sä puolustat sitä. Niin sanoko mitä? No, jätetään sanomatta, mutta kuitenkin, tämä on nyt tämä kuvio. Ja tästä nyt sitten on lähtenyt liikkeelle sellainen niin kuin keskustelu siitä, että hetkinen, että omistusohjausosastolla on osastopäällikkö ja sillä on 6 alasta tai jotain tällaista. Ja niin nämä tällä omistusohjausosastolla, niin ne istuu erinäisissä valtionomisteisissa yrityksissä, hallituksissa, saa noin heittää niin kuin suunnilleen hehtariluvulta noin plus miinus 100 tonnia ylimääräistä liksaa siitä, että ne on siellä hallituksessa. Ja tässä se pointti on se, että kun ne on siellä hallituksessa, niin ne on velvoitettu osakeyhtiölain mukaan siihen, että ne niin kuin tavallaan leikkaa ne napanuoransa kaikkiin muihin intresseihin, ja kun ne on siellä hallituksessa, ne ajaa vain ja ainoastaan sen yrityksen etua. Ja näin ollen, siis vielä ottamatta kantaa siihen, että okei, jengi saa niin kuin paljon liksaa tai ylimääräistä liksaa, niin se pointti on se, että mikä hyöty valtionomisteisen yhtiön, mitä hyötyä on siitä, että laitetaan joku virkamies, joka pitäisi katsoa tämän valtio-omisteisen yhtiön perään, jolla niin kuin edustaa valtiota siinä, niin mitä hyötyä siitä on, että tällainen tyyppi
laitetaan sen kyseisen yhtiön hallitukseen, jolloin se napanuora katkee kaikkeen muuhun. Ja nyt tässä keisissä vielä oli niin, että se omistusohjausosaston päällikkö Viertola on se, joka siellä istuu, ja sen alaiset oli siellä yhtiökokouksessa edustamassa valtiota. Ja tässä niin kuin nyt, jos sitten joku, oliko se Strömberg tai Sinikka Strömberg tai kuka se oli, joka oli niin kuin selvitellyt tätä valtiovarainministerin niin kuin käytäntöä, että joo, mutta kato, kun se Viertola on kyllä jäävätty kaikista keskusteluista, mitä käydään siellä omistusohjausosastolla, joka koskee Fortumia, niin herra jestas, aikuiset ihmiset, funtsikaa nyt vähän. Sulla on niin kuin joku alle 10 hengen tiimi, siellä on yksi joku osastopäällikkö, se istuu niin kuin makealla paikalla, saa ylimääräistä liksaa. Niin luuletteko te oikeasti ne alaiset alkaa ryppyilee silleen, että hei, että oikeasti mitä hittoa sä oot päällikkö ajatellut tästä asiasta? Onko sulla niinku keltaista nestestä korvien välissä, että ei tasan tarkkaan, että tämä ei vetele tämä homma? Uskoako kukaan, että tämä on niinku realistinen skenaario siinä vaiheessa, kun tällainen niinku hankala tilanne tulee eteen? No ei. Jumalauta, ei kukaan usko sellaista. Kerrataan vielä tämä kuvio, eli valtio omistaa enemmistöosuuden Fortumista. Silloin se voi käytännössä sanella kaikki päätökset siellä, mutta jostain ihme syystä se ei halua käyttää sitä valtaa. Valtio ei halua ottaa sitä hallituksen puheenjohtajan paikkaa ja nimittää puolta niin kuin hallituksen jäsenistä sinne, vaan otetaan yksi kaveri sieltä omistajaohjauksesta ja samaten kun se kävelee sen firman pyöröovista sinne hallituksen kokouksen, hän riisuu kaikki nämä, niin kuin, hän ei enää edusta sitä valtiota. Hän on yksityishenkilönä pyörimässä päättömänä kanana siellä hallituksen kokouksessa, niin sulle ei välttämättä ole omistusta. Okei, sä voit saada sitä omistusta sitä kautta, että hallituspalkkiota maksetaan vaikka sen firman osakkeina, mutta normaalisti sun pitäisi oikeasti laittaa omaa rahaa sinne ja sä et sitä välttämättä tee. Eli silloin kun ekana päivänä sä sinne astelet sisään. Ja tässäkin vielä, että näitä paikkoja vaihdellaan, että saat yksi tyyppi on vuoden tässä yrityksessä ja sit sä taas vaihtaakin toiseen yritykseen. Ei ole sitä pitkäaikaista näkemystä, että siellä vaan niin kuin pompitaan vasemmalle ja oikealle. Toi on muuten oikein happama pointti, koska tämä Viertolahan oli viime vuoden Fortumissa ja nyt seuraavaksi hän menee Nesteelle. Ja siis niin kuin mitään ei saa aikaiseksi vuodessa. Siis tämä on niin naurettava setappi. Siis kaikki perheyhtiöiden omistajat tietää tasan tarkkaan, että miten se vaatii, että sä lähdet oikeasti vaikuttamaan jollain tavalla merkityksellisesti johonkin yhtiöön. Ja nyt sitten, jos sä istuut ja meet niin kuin vuoden välein paikasta A paikkaan B, niin tämä on ihan niin kuin palkitsemishimmeli. Eli sä saat niin kuin, ekasta vuodesta saat Fortumin osakkeita, puolet siitä sun 100 tonnista, ja sitten menet Nesteelle, sä saat sieltä taas saman, ja sitten sä menet takaisin johonkin Finnairille, ja sieltä taas sama juttu, että sä keräilet siellä itsellesi niin kuin osakesalkkua tällä tavalla, ja sä et voi edustaa valtiota, niin sä käytännössä, kun sä oot niin lyhyen ajan siellä, niin sä et voi oikeastaan vaikuttaa yhtään mihinkään. Sitten siellä on vähän, jos mietitään tätä kuviota, kuka voi keskustella tästä sitten valtion näkemyksistä tämän firman kanssa? No sit voisi taas ehkä joku toinen tyyppi sieltä omistajaohjauksesta voisi keskustella sen hallituksen puheenjohtajan kanssa. Kutsuu häntä lounaalle ja käydä, että miten siellä nyt strategian jalkauttaminen eteen ja niin, onko mitään semmoista, mitä pitäisi nostaa tässä? Niin, että tässä yhtiökokouksessa, onko teillä mitään niin kuin sellaisia herkkiä aiheita, mistä olisi hyvä keskustella etukäteen? Jotain tämän tyyppistä dialogia, mutta se on vähän niin kuin outoa, että käydä joku kaverin alainen kävisi dialogia siellä erikseen tietämättä taas, mitä tämä siellä hallituksessa sisällä istuva rivijäsen sitten oikeasti ollut päättämässä täällä, että siellä ei kyllä vasen käsi tiedä, mitä oikea tekee, eikä osakeyhtiölain mukaan voikaan tietää, koska se, joka istuu siellä hallituksessa, niin hän ei saa taas puhua niistä asioista ulkopuolisten kanssa. Ja sitten tässä on vielä, mitä ne alaiset, jotka sieltä ulkopuolelta kattelee sitä Fortumia, mahdollisesti puhua sen hallituksen puheenjohtajan kanssa, ne voi sitten keskustella ministerin kanssa ja välittää hänelle jotain
todella rikkinäisen puhelimen tietoa sitten, että mitä siellä oikeasti siinä firmassa tapahtuu, vaikka heillä on oma agentti siellä firman sisällä tekemässä niitä päätöksiä, mutta hän ei oikeastaan enää siinä vaiheessa oma agentti, vaan hän on tämmöinen melkein myyrä, niin kuin, joka toimii vaan oma lukunsa siellä. Totta kai. Ja tässä nyt sitten lisäksi, niin okei, että jos sä oot niin kuin enemmistöomistaja, niin sun kannattaisi niin kuin normitapauksessa, niin totta kai sulla on niin kuin sitten sä nimität sinne, niin kuin sä kerrot, että kuka sinne menee hallituksen puheenjohtajaksi, sitten sulla on tarpeeksi omia tyyppejä siellä niin kuin hallituksessa niin, että se hallitus äänestää aina niin kuin sä haluat. Sehän on niin kuin, olisi niin kuin hyvä lähtökohta. Mutta nyt kun se on valtio-omisteinen firma, valtio ei ole mitenkään erityisen hyvä niin kuin osakkeenomistaja, enemmistöomistajista puhumattakaan. Se on katastrofaalinen enemmistöomistaja, se tuhoaa arvoa. Siis tässä doktriinissa, niin koska se on loppupeleissä poliittisessa ohjauksessa tämä koko kuvio, niin kaiken näköisiä muita siihen omistukseen nivoutuu kaiken näköisiä muita enemmän tai vähemmän poliittisia näkökantoja siitä, että mitä sen yrityksen pitäisi tehdä. Ja näin sitä yritystä hoidetaan hemmetin kannattamattomasti ja siinä tuhotaan arvoa ja se firma saattaa mennä konkurssiin, koska se ei kannata. Ja sitten sitä joudutaan alkaa rahoittamaan vielä kaiken lisäksi. Eli valtio-omistajana on pahin mahdollinen omistaja, mitä maan päältä löytyy. No tiedätkö, minkä takia se on tehty näin? Just sen takia, että jos valtio nimittäisi 6 virkamiestä Fortumin hallitukseen, niin eihän yksikään ulkopuolinen sijoittaja jostain Lontoosta laittaisi pennin jeniä kiinni Fortumiin. Eikä Helsingistäkään. No voisi laittaa ehkä Helsingistä, ihan säälistä vaan, mutta ei laita sieltä instikkasijoittajat. Ja sen jälkeen se Fortumin arvostus olisi ihan niin kuin lattialla, siis kertoimet vaikka muihin verrokkeihin olisi jotain aivan muuta. Totta kai. Ja sitten jos olisi yksityinen yritys valtion sijaan omistamassa Fortumia, niin se heittäisi semmoinen 6, 7, 8 omaa kaveria siihen hallitukseen, ottaisi pari ulkopuolista noin isolla omistuksella. Ja ne sitten pyörittäisi sitä Fortumin hallitusta juuri siihen suuntaan, kun se pääomistaja haluaa. Niin, nyt, siis markkinaehtoisesti yritettäisiin koko ajan kasvattaa tuottavuutta tekemällä enemmän, paremmin ja vähemmällä. Siis sitähän siellä tehtäisiin. Eli koko ajan vaan mietittäisiin sitä, että miten me saadaan aikaiseksi enemmän ja parempaa vähemmällä. Joka päivä, joka aamu, kun herätään tähän päivään. Parempaa. Enemmän, parempaa, vähemmällä. Enemmän, parempaa, vähemmällä. Tätä siinä. Että silloin on semmoinen biisi soimassa siellä hallituksen kokouksessa ja sen jälkeen tehdään ne päätökset ja sitten siinä on välibiisinä tulee enemmän, parempaa, vähemmällä. Enemmän, parempaa, vähemmällä. Ja sen jälkeen tehdään pari lisäpäätöstä, yhdet kampaviineritkin syödään siinä ja sitten tulee loppubiisi vielä, kun se hallituksen kokous on päättämässä. Ja enemmän, parempaa, vähemmällä. Ja näin se jatkuu sitten. Joo, kyllä. Ja näillä mentäisiin. Ja tässä koska se ei ole näin, koska valtio on mahdollisimman huono osakkeenomistaja jo osaamisen puutteen takia, intressiristiriitojen takia ja sitten tällaisen niin kuin, loppupeleissä poliittisen ohjauksen takia, niin tästä seuraa, että valtion ei pitäisi omistaa yhtään mitään, siis suoraan. Ja mä niin kuin tavallaan ymmärrän sen, että Tytti Tuppuraisella on nyt tässä viime vuoden aikana, niin kun nämä valtioyhtiöissä on tapahtunut kaiken näköistä ikävää, osittain niin kuin, asioita, joihin ei voinut vaikuttaa, mutta osittain kyllä paljonkin sellaista, johon on voinut vaikuttaa, niin on halunnut, se ensimmäinen reaktio on se, että ei jumalation, nyt täytyy ottaa tästä niin kuin kunnon ote tästä hommasta, että näähän, niin kuin, mitä nämä urpot tekee, että ne niin kuin, täytyy ottaa niin kuin niskalenkki otteen näistä yrityksistä. Mutta sitten mennään taas siihen, että sitten valtio on siellä äänessä ja valtio on maailman surkein osakkeenomistaja ja sitten se menee taas siihen, että okei, hemmetti, että annetaan niin kuin markkinaehtoisten tyyppien olla siellä duunissa. Ja sitten markkinaehtoisen tyypit on taas siellä duunissa vasta niin kuin päättämässä ja sitten taas tehdään niin kuin tällaisia niin kuin täysin vastuuttomia päätöksiä, joista seuraa, että hei valtio, sorry, hei vippaa pari miljardia. Että tämä kuvio, tämä ei ole niin kuin Tytti Tuppuraisen vika, tämä Fortum ryssiminen. Tämä ei ole niin kuin edes niin kuin näiden reinikkoloiden tai
mitä nämä nyt oli, jotka päätti sitä Uniperistä ja näistä verkkojen myynnistä. Se on niiden kävika, koska tässä tämä kuvio on sellainen, että kun sä oot siellä hommissa päättämässä asemassa, niin sä suboptimoit koko ajan. Markkinaehtoiset tyypit katsoo, että no ei helvetti, ei tässä mitään väliä valtion pääomista, yritetään rouhittaa kaikki rahat itsellemme, mitä me vaikeina saadaan. Otetaan sellaista riskiä, että mitä me tavallisesti otettaisiin, koska valtio pelastaa sitten ehkä kuitenkin jossain vaiheessa. Ja näin ollen siinä markkinaehtoiset tyypit suboptimoi ja sitten niin kuin julkishenkilöt, valtion edustajat suboptimoi, koska ne tulee sinne ja kato, hei mä saan voi tuplata mun vuosipalkan. Mäpä nyt maksimoin tätä näin ja sitten mä oon hyvä veli näiden kanssa, niin ehkä mä joskus pääsen johonkin muuhun hallitukseen, kun mun virkamiesura päättyy. Ja siis näin ollen tämä koko himmeli on niin kuin sellainen, että tämä pitäisi vaan unohtaa. Mutta tiedätkö, mikä tässä nyt paljastui tässä Fortum-keississä? Tämä on nyt se oikeastaan se mielenkiintoisin juttu. Se, että silloin loppuvuonna, kun oli tämä ylimääräinen yhtiökokous, missä päätettiin tästä hätälainasta ja sen ehdoista, niin se oli valtion näpäytys käytännössä niille Fortumin hallitukselle ja johdolle. Eli te tykkäätte jakaa niitä bonuksia, nyt me estetään tällä hätälainan ehdolla, että se ei nyt onnistu. Mutta totta kai, kun kaikki asiat, mitä valtio teki, oli vähän huonosti sutastu, sinne jäi niitä porsaanreikiä. Ja sen jälkeen mä keskustelin tästä Jukka Oksaharjun kanssa ja tultiin vähän siihen tulokseen, että loppupeleissä se Fortumin hallitus, se teki koston poliitikoille, koska poliitikot oli laittanut Fortumin hallituksen niin typerään valoon tässä koko hommassa. Eli todennäköisesti me ei tiedetä kaikkia sieltä niin kuin Uniper-taustoja ja kaikkea, mitä siinä oli matkan varrella tapahtunut. Voi olla, että se on poliitikot, jotka oli pahiten töpeksinyt siinä matkan varrella, että jopa se toimiva johto ja hallitus olisi voinut jotain sieltä pelastaa. Kukaan ei se on totta, joo. Sehän voi olla, että niillä on ollut sellaisia päätöksiä, että nyt meidän täytyy tehdä näin ja näin ja näin, muuten tässä käy näin. Ja sitten joku on sanonut, että ei tehdä. Ja sitten tässä meni niin, että hävittiin se koko 6 miljardia. Se on totta. Sen takia me haluttaisiin niitä syväkurkkuja, jotka oikeasti tulisi niitä taustoja paljastaa. Mutta nyt tässä yhtiökokouksessa tehty palkitseminen saattoi hyvinkin olla hallituksen kosto poliitikoille, että näpäytetään niitä oikein kunnolla, pistetään silleen siitä huolimatta, että siellä oli jonkinnäköiset vähän tämmöiset kultaiset kahleet annettu palkitsemiseen liittyen, että sitä ei saisi tehdä näiden 2022 ja 2023 osalta, mutta koska se oli niin löperösti kirjattu, niin antaa mennä vaan. Eihän meillä ole niinku enää penniikään kiinni tässä niinku konkurssipesässä. Meidän olisi pitänyt saada jo kenkään. Me saatiin jo niinku 4 lisäkuukautta tästä niinku armosta. Ja Reinikkalahan oli jo päätetty, että hän lopettaa niinku hallituksen puheenjohtajana. Mitä hävittävää? Niin. Ja Rauramo toimari niin todennäköisesti myöskin tietää, että heti kun uusi hallitus tulee, niin nehän laittaa sen vaihtoon hemmetissä. Ja näin ollen, niin näet, että on ihan sama tupla tai kuitti. Noihan nukkuu kuitenkin omistusohjausosasto. No se oli verbaalinen keskisormi ministerille ja omistajaohjausosastolle sitten, että valtiolle, että täältä pesee. Niin kuin silleen, että paitsi, että vähän urpoa. Niin kuin, täytyy sanoa, että vähän omaakin kokemusta on tällaisesta, että ei sun kannata päättäjien kanssa lähteä ryppyilemään. Tuleeko siinä tappio? Siis ethän sä voi sitä voittaa. Se on vähän niin kuin purjehduksessa ei kannata lähteä elvistelemään niin kuin luonnonvoimia vastaan ja yritysjohtamisessa niin ei kannata lähteä elvistelemään niin kuin, pääomistajien tai osakkeenomistajien kanssa, koska patahan siitä tulee. Siis näinhän se vaan on. Ja vaikka se niin kuin harmittaa ihan hemmetisti, niin ei auta itkumarkkinoilla. Näin se vaan menee. Ja vaikka se onkin niin, että leikitään nyt sillä ajatuksella, että Fortumin johdolla oli niin kuin 1 miljoona hyvää ideaa ollut jo 2 vuotta tässä, että miten ne revitään ne niin kuin ruotsalaiset vesi- ja ydinvoimalat itselleen ja saadaan ne sinne Fortumin taseeseen, tämä joka edustaa tätä vihreätä siirtymää ja vihreätä energiaa, uusiutuvaa energiaa ja sitten jätetään se niin kuin hiilikasa tuonne noin Saksaan ja hiilivoimalla Saksaan, joka
saastuttaa vuodessa yhtä paljon kuin koko Suomi yhteensä, niin jätetään se sinne Uniperiin ja mietitään sitten, mitä me tehdään sillä, riidellään niin kuin saksalaisten kanssa siltä osin vaan enää. Ja sitten ehkä siellä on ollut joku omistusohjausministeri paikalla, joka on sanonut, että ei, että meidän täytyy tulla toimeen saksalaisten kanssa. Saksa suuttuu tästä. Me ollaan EU, me ollaan yhtä perhettä, että oma kansa ensin ajattelu ei ole hyvä asia. Oma kansan etu edellä ei pärjää tässä maailmassa. Ei voida ajatella niin, että me pääomistajina ajetaan meidän omaa etua tässä, että se on väärin. Niin, Van der Leyen komission puheenjohtaja tulossa vaikka kevätkierroksella käymään Suomessa tässä niin pari kuukauden. Sehän sanoo mulle pahasti. Niin. Ei voi olla. Siis tämä on nyt tällainen, tämä tuli nyt hiasta revittynä tämä loistava skenaario sinänsä, mutta että voihan se olla näinkin ja voihan se ymmärtää sen suuttumuksen määrän sitten, että sitten kun tämä Schaiban niin osuu syliin ja sut heitetään bussin alle, niin se kiukku voi olla aika moista ja sitten vielä rahapodissa podcastaan perään, että mitä hitsis, että niin Urpo ajattelee, että kävelet sinne yhtiökokoukseen ilman minkäännäköistä gameplayä, niin siitä, miten sä vastaat tuohon kysymykseen, joka ihan varmasti lentää seinille. Nyt oli paha ränttäystä tässä, mutta nyt me yritetään löytää joku ratkaisu tähän. Nyt on omistajaohjaus, jos valtio haluaa nyt jollain tavalla kontrolloida näitä firmoja lähettämällä agentin sinne firman sisään hallitukseen, kertomaan, että mitä siellä oikeasti pitäisi tehdä, niin selvästikään sinne ei voi lähettää rivijäsentä. Koska se rivijäsen ei pysty tekemään sen jälkeen yhtään mitään. Sinne pitää lähettää sitten kaveri suoraan hallituksen puheenjohtajaksi, koska se hallituksen puheenjohtaja on se, joka kertoo, mitä se hallituksessa tapahtuu. Jos se tulee sieltä omistajaohjauksesta, hän voi puhua itsensä kanssa. Kyllä. Niin, hän voi puhua sille, että vasemmalle kädelle, oikea käsi voi puhua vasemmalle kädelle ja päättää asioita jollain tavalla. Niin. Ja voihan se hallitus ihan oikeasti rekrytoida sinne, kenet haluaa hallituksen puheenjohtajaksi. Ja sitten käydä sitä dialogia sillä oikeasti suoraan, että mitä sä nyt, niin kuin, että meillähän on sitten viikoittainen lounas ja sitten omistusohjausministerin kanssa käydään lounalla kerran viikossa. Ei ainakaan synny tällaista. Mä en siis sinänsä itse usko tähän himmeliin niin kuin siis ollenkaan. Ei ne usko ne Lontoon pojatkaan tähän himmeliin, mutta me nyt yritetään löytää sillä tavalla, kun me tiedetään, että tämä on kuitenkin Suomi. Ja ei täällä nyt välttämättä olla luopumassa ihan heti tästä kuviosta. Se olisi liian radikaali. No eikä ollut. Ei se kyllä olisi. Siis niin kuin, mähän olisin kyllä vahvasti sitä mieltä, että nämä niin kuin valtionomistukset, niin nämä voisi käyttää vähän fiksummin. Totta kai, mutta tässä on niin kuin baby stepit oikeaan suuntaan, tai sen jälkeen sitten semmoinen niin kuin giant leap. Joo. Sille, että jos me nähdään, että tämä ei tule missään nimessä lentämään tämä kuvio, niin mitä muuta me voitaisiin tässä tehdä? Joo, ja ennen kuin me mennään nyt sitten siihen, niin sanottakoon sekin vielä, että siis tässähän ei ole mitään sellaista pointtia, etteikö virkamiehet saisi niin kuin tienata tolkuttomasti rahaa. Tehdään tällainenkin huomio tässä selväksi. Että se, että jos tässä on niin kuin muodostunut sellainen niin kuin systeemi, tai leikitään, että se on ollut tarkoituksella, että on järjestetty sellainen systeemi, että tämä niin kuin omistusohjausosaston päällikkö, niin silloin tällainen palkka, koska sitten kun se pyörii näissä eri hallituksissa, niin se saa sitten toisen mokaman päälle. Ja tämä on niin kuin funtsittu juttu, niin se on ihan fine. Siis sillä tavalla, mutta kun tämä johtaa tällaiseen tilanteeseen, että se koko omistusohjaus menee solmuun, niin se on niin kuin siinä on umpisolmuun. Se on se kritiikin paikka. Kolminkertaiseen umpisolmuun lähdetään. Täytyy niin kuin, siis sekin on naiviutta ajatella niin, että niin kuin, valtion virkamiehille ei voi maksaa kunnollisia palkkoja, koska se johtaa siihen, että siellä on kaikki urpot. Siellä on kaikki niin ne, joilla ei ole mitään kokemusta yhtään mistään, siis junnut ja siis tällaiset kokemattomat tai muuten vaan niin kuin aivokuolleet, jos niillä aletaan maksaa niin kuin ei mitään. Et kyllä se pitää olla niin, että se pitää olla niin kuin kohtalainen markkinaehtoinen niin kuin palkkio, hinta, mitä siellä näille resursseille maksetaan. Ainakin minä niin kuin veronmaksajana haluan, että siellä on joku täysjärkinen tyyppi. Nyt ei siltä vaikuta, että siellä on sellaista täysjärkistä tyyppiä, ja se on niin kuin se kritiikin paikka, mutta se palkkataso sinänsä, niin tämä ei ole se juttu, vaan se, että miten tämä on suhmuroitu
tällaiseksi, niin tämä oli nyt tässä tämä kritiikki tämän asian osalta. Pitäisikö sun mielestä se virkamiehen ura olla myös sidottu siihen hänen valvomansa firman menestykseen? Ei missään tapauksessa. Ei missään tapauksessa. Ei. Siis siinä tapauksessa, että hän on siellä hallituksessa ja pitkäaikaisesti siellä hallituksessa. No joo, okei, mutta siis niinku, joo. Lähdetään nyt siitä vaikka, että sä oot ollut siellä, leikitään, että Fortumin hallituksessa 5 vuotta ja sitten tulee niinku miljardi tappiot. Niin oot sä osasyyllinen siihen, voiko se katkaista sinun urasi valtion hallinnossa? No siis mun mielestä se voisi olla ihan kohdallaan, mutta sitten se on vähän myöskin sillä tavalla, että se on niin kuin pitkäjänteinen pesti. Ja siinä niin kuin tavallaan kannustimet kasvaa, kun sä mitä pidempään sä oot ja siinä niin kuin on joku tavoitetila, johon tähdätään. Ja sitten yhtä lailla, että se on kaksipuolinen se kaksiteräinen miekka, että jos menee hyvin, niin tulee fyrkkaa niin kuin ikkunasta ovista. Ja jos menee huonosti, niin saat kenkää. Eikä vaan sieltä hallituksesta, vaan sä saat sitten kenkää niin kuin kokonaan niin kuin virkamiespakeelta. Ja se olisi vähän radikaaliikin osallistaa tätä touhua. Että se ei ole pelkästään sitä, että win-win joka tapauksessa. Että peruspalkka ja kaiken näköiset hallituspalkkiot siihen päälle. Niin kuin sato tai paisto. Mietin sitä riskiprofiiliä. Sulla on 100 varmasti se yli 10 tonnin kuukausipalkka. Sitä ei ota kukaan pois, koska virkamieshän ei saa kenkää. Onko virkamies koskaan saanut kenkää? Ei ikinä. Ei, mutta... Ei ikinä. Eikö siis yhtäkkiä vaan niin heräsi sellainen kysymys? No tytty yliviikari. Kyllä sä voit tössiä sen verran pahasti, että sit voi tulla jossain vaiheessa. No joo, jos sä niin teet kaiken mahdollisen ja sit kaadat vielä bensaa. Okei, ja johtaja-asemassa. En tiedä tämmöinen... Päällikkö. Niin. Riittääkö päällikköasema vielä? Niin, no anyways, mieti sitä. Tämä on aika makea. Sulla on niin kuin yli 10 tonnin palkka ja sitten sä voit niin kuin, saat edeltäjiesi niin kuin, vuosikausien seurauksesta järjestänyt sellaisen tilanteen, että sä meet omistusohjausosaston päällikkönä, saat istua erinäisissä hallituksissa ja repii sieltä niin kuin sen toisen ylimääräisen vuosipalkan itsellesi osakkeina ja palkkiona, niin sehän on fantastista. Jos sä ryssit, niin sä meet sitten seuraavaan hallitukseen, niin kuin tämä nyt on käyty, että siirrytään Fortumista Nesteeseen. Fortumi niin kuin vaan, siellä on vaan rauniat jäljellä, nyt mennään Nesteelle, niin, katsotaan mitä siellä tapahtuu. Savu nousee vaan siellä ja meet sitten Nesteeseen. Niin, ja sitten jos sekin menee ja sitten loppupeleissä sä oot tuhonnut kaikki valtion omistamat yhtiöt, niin sulla on nyt kuitenkin se yli 10 tonnin kuukausipalkka päällä. Eihän tämä tällainen niin kuin oikein vetele. No ei. Ei, mutta mun mielestä tässä niin kuin ongelma on se, että näin yksinkertaisesti on se, että valtio on omistajana tosi surkea. Määritelmällisestikin on muita intressejä kuin se, että se joka aamu herää siihen hommaan, että miten voitaisiin saada aikaiseksi enempää ja parempaa vähemmällä. Ja koska sillä on kaikennäköisiä muita agendoja sen omistuksen osalta, niin se johtaa siihen, että yritystä lähtökohtaisesti ohjataan väärin, se ohjataan kannattamattomasti, sen tuottavuus laskee, siinä poltetaan resursseja ja se homma ei lennä. Kun normaalifirmoissa on pikkujoulut ja siellä vähän niin kuin tanssitaan ja otetaan glögiä, niin omistajaohjausosasto on se pikkujoulut on semmoinen, että niillä on semmoinen iso kulho, missä on näiden firmojen nimet, että mihin mennään seuraavaksi vuodeksi hallituspaikoille. Ja sieltä se pomo saa kauhasta ekana. Sillä isolla kauhalla. Isolla kauhalla ja katsoo sitten, että mitä siihen tuli ja okei, jos ei ollut hyvä, niin heittää takaisin ja ottaa sieltä sitten itsellensä niin kuin paremman. Ja sen jälkeen niin kuin virkaikä tai joku muu rankin järjestyksessä mennään ottamaan ne paikat. Ja tässä pari vuotta sitten huomattiin, että itse asiassa tämmöisiä pörssifirmoja, mitkä maksaa kaikkein parhaimpia palkkioita hallituksen jäsenen, niitä ei ole hirveän monta. Ja sinne omistajaohjausosaston valvontaa lisättiin tuon SSAB, vanha rautaruukki vai mikä se nyt on. Joo. Niin että saadaan lisää näitä paikkoja. Joo, se siirrettiin tosiaan Solidium, tässä ikuisesti poliittisista syistä potkittu Solidium, jonka salkku on laskenut jostain 20 miljardista johonkin vähän päälle 7 miljardia, niin sieltä myös revittiin siis tämä SSAB pois ja laitettiin sinne suoraan omistusohjausosaston alaiseksi firmaksi, että saadaan nyt lisää paikkoja siinä. Olisiko se ollut sen lisärekrytoinnin seurausta vai mistä se johtuu? No, who knows. Siinäkin tarvitaan syväkurkku sitten paljastamaan nämä synkät totuudet. Mutta
koska tämä nyt on se fakta, että tämä ei oikein nykyisellään toimi, me tarvittaisiin nyt sinne isoja muutoksia siihen. Se olisi ainoa semmoinen pieni muutos oli se, että tästä omistajaohjausosastolta tulisi hallituksen puheenjohtaja, joka pystyisi oikeasti keskustelemaan sitten ministerin ja sen muun omistajaohjauksen kanssa, mutta mä en usko, että ulkopuoliset sijoittajat tykkää semmoisesta kuviosta ollenkaan. Tai sitten se valtio rekrytoi sinne jonkun täysjärkisen tyypin, se on rekrytoinut sinne vartavasten hallituksen puheenjohtajaksi, mutta se on niin kuin totta kai pääomistajan talutuspannassa. Niin. Et siis sehän voi olla ihan täysjärkinen se sama tyyppi, joka siellä muutenkin olisi, tai sitten joku maailmalta tai mitä ikinä, mutta että joku, joka on siis sen alan ja firman ja ammattilainen. No kuka täysjärkinen haluaa ottaa semmoista valtion tarjoamaa nahkastrappia kaulaa ja siihen sitten jotain talutuspantaa kiinni? No kyllä niitäkin varmaan löytyy. Okei, mutta periaatteessa semmoinen, jos löytyy, niin se voisi ratkaista tämän kuvion. Hän olisi ulkopuolella, hän ei edes tulisi sieltä sit osastolta, mutta hän pitää sitä dialogia ja kävi sitten päiväkahveilla ministerin kanssa tai lounalla tai whatever. Ja se homma toimisi. Mutta tämä ei kuitenkaan ehkä ole se paras ratkaisu. Keksitään nyt vielä parempi rahaboardiratkaisu tähän ongelmaan. Joo, no sehän on totta kai se, että niin kuin lähtökohtaisesti valtionhan ei pitäisi omistaa yhtään mitään, koska poliittisessa ohjauksessa on muita intohimoja kuin pelkästään tämä enemmän parempaa vähemmällä. Ja näin ollen, niin se pitäisi, niin kuin se valtion omistukset pitäisi hajottaa ympäri maailman niin kuin norjalaisen öljyrahaston niin kuin näköisellä tavalla. Eli periaatteessa konseptuaalisesti indeksirahasto-omistus ympäri maailmaa. Eli pitäisi myydä Fortum kokonaan pois vai? Niin. Mutta jos Fortum omistaa mitään monopolimaista, esimerkiksi vesivoimaa tai jotain muuta, niin pitäisikö siinä jotenkin tehdä niin kuin pilkko se Fortum? Valtio ottaa sen For-firman ja myisi sen TUM-firman pois, mikä omistaa se kaikki loput. Huoltovarmuusjutut, niin nehän olisi niin kuin hyvä totta kai olla sitten kuitenkin jollain tavalla hanskattu sillä tavalla, että varmistetaan se, että Suomessa huoltovarmuus säilyy, vaikka joku meidän naapureista alkaisi ryppyilee. Totta kai. Tai maapallo kuumenee ja ruoka vähenee, niin olisi ihan hyvä olla täällä pohjoisella leveysasteella niin kuin jotain maatiloja vielä pystyssä, jolla pystyisi ruokkimaan suomalaiset. Eli jaetta se kahtiin. Osuus siitä listaamattomana firmana, sinne valtio omistaa muitakin listaamattomia firmoja, mitkä liittyy huoltovarmuuteen ja kaikkeen tämän tyyppisiin juttuihin. Niin. Ja sen jälkeen sitten myisi ne loput pois ja sen jälkeen tekisi kaikille näille strategisen intressin firmoille tämän saman operaation. Joko ne voisi myydä kokonaan pois tai pilkkoon ne ja pitää sen osuuden, mikä on oikeasti vain se niin kuin valtion kannalta se tärkein kikkare siinä, mitä huoltovarmuuden takia pitää omistaa, tai sitten se olisi joku tämmöinen luonnollinen monopoli, mitä ei haluta myydä ulkopuoliselle. Niin. Ja sen jälkeen, mitä sitten tekisi enää omistajaohjausosasto? Voitaisiko siihenkin vetää ruksit päälle? Ja ministerikin voitaisiin vapauttaa johonkin muun näköiseksi ministerihommiin, koska ei sitä enää tarvittaisi siinä vaiheessa. Joo, kyllä tämä on vaikea. Ei tämä niin kuin siis, toi voisi olla yksi ratkaisu, mutta siis itse kukin ja varmaan kuulijatkin huomaa, että kyllä tämä niin kuin siis se, että kun hallituksella tai siis valtiolla on erinäisiä intohimoja tietynlaisten yritysten suhteen, kuten esimerkiksi just tämä huoltovarmuusasia, niin ei niitä niinku oikein pörssiin voi laittaa, mutta sitten jos ne ei ole pörssissäkään, niin sitten ei kukaan katso niiden perään, ja sitten siitä tulee tällainen niinku Neuvostoliiton tyyppinen paja, joka niinku vaan siis oikeasti tuhlaa varoja ihan hemmetisti, että ehkä se, että se on pörssissä, niin johtaa siihen, että siellä on kuitenkin markkinaehtoisesti tyyppejä analyytikoita, jotka kääntelee niitä kiviä ja huutelee sitten näissä yhtiökokouksissa, että mitä hemmettiä, ja ne tavallaan, niin vaikka se menee niin kuin kriisistä kriisiin, niin se on kuitenkin parempi ratkaisu kuin se, että se on jossain piilossa listaamattomasti. Mutta jos sitten taas puhutaan tästä Solidiumista, sijoitusyhtiö Solidium, joka on myöskin sitten kuitenkin omistusohjausosaston tai ministerin ohjauksessa. Välillisessä ohjauksessa, niin, joo. Eli se on periaatteessa tällainen sijoitusrahasto, missä niin kuin valtion rahat on sijoitettu joihinkin tiettyihin yhtiöihin Suomeen. Niin kyllä mun mielestäni sillä voisi tehdä niin paljon fiksumpia asioita, jos ei muuta,
niin voitaisiin remontoida tämä niin kuin meidän eläkejärjestelmä laakista sillä tavalla, että siellä jos nyt on se vähän päälle 7 miljardia euroa omaisuutta, niin se siirrettäisiin sellainen pumpsi sitten meidän eläkejärjestelmään niin kuin tällaiseksi sijoituspääomaksi, eli rahastoiduksi pääomaksi, josta aina kun uusi suomalainen syntyy, niin sille niin kuin korvamerkitään sellainen 5 tonnin sijoitus, joka käytännössä järjestää sille kyseiselle suomalaiselle keskiverto-Suomi-eläkkeen, kun se päätyy eläkeikään. Ja paitsi, että tämä olisi niin kuin nätti ratkaisu, niin tämähän niin kuin kasvattaa Suomen kilpailukykyä yhdessä ihmiselämässä ihan ratkaisevasti, kun muistetaan, että niin kuin palkkakustannuksesta 1/4 menee suoraan tämän nykyisen eläkejärjestelmän rahoittamiseen, eli 1/4. Et jos me puhuttiin jostain kiky-tempauksesta, missä parannettiin niin kuin Suomen kilpailukykyä 0,0087%, niin kaikki ymmärtää, että jos me pystyttäisiin niin kuin muutamassa 10 vuodessa niin kuin feidata pois tämä tolkuton palkkakustannus, tai niin kuin palkkakustannuslisä, mitä tämä meidän suomalainen työeläkemaksujen osalta, niin se olisi niin kuin valtava askel eteenpäin. Sulla on niin korkealentoisia ajatuksia, että nyt pitäisi nopeasti saada fiksattua tähän omistajaohjausyksikön suoraan omistukseen liittyvät ongelmat. Et nyt oli se pieni justeraus, oli se, että otetaan semmoinen hallituksen puheenjohtaja, joka pystyy pitämään sitä dialogia, että sieltä oikeasti saadaan paremmin tietoa. Ja toisessa ääripäässä oli, että myydään kaikki pois ja sijoitetaan ne ulkomaille vaikka ETFiin, epäsuoriin sijoituksiin tai johonkin muuhun. Tai ei tarvitse sijoittaa ETFiin tai mihin indeksirahastoon, mutta niin kuin sijoittaa sen tyylisesti tietenkin, koska noilla pääomilla niin pystyy hoitamaan sen vieläkin halvemmalla itse. Mutta se pointti on se, että valtio ei enää omista mitään merkittäviä osuuksia suomalaisista yrityksistä, niin siellä ei ole niin poliittisia intohimoja niitä omistuksia kohtaan, ja ne on lisäksi maailmalla, niin se niin työrauha laskeutuu tämänkin osalta Suomen kamaralle, koska ne omistukset on tuolla jossain, ja ne on myöskin siellä jossain sen takia, että se on riskinhajautuksellisesti niin järkevää, että että jos Suomella menee huonosti, niin se olisi vähän tyhmä, jos meidän sijoitusvarallisuudellakin menee huonosti. Sen takia ikään kuin tätä riskinhajauttamista harrastetaan ja sitten tehdään sijoitusomaisuuden osalta just niin kuin sillä tavalla, että niitä sijoituksia hajautetaan tuonne ympäri maapalloa. Mä aloin kyllä vähän nyt lämpeneet tälle nahkaselle kaulapannalle, mikä valtio asettaa sitten. Sille, että eikö tämä nyt sen verran kinkki, että säkin innostuisit tästä, että jos semmoista vaihtoehtoa tarjottaisiin meille, että sinä, Rahapodin tiedon marinoimina, me mentäisiin ottaa nyt nämä suorassa valtion kontrollissa olevat yhtiöt, niiden hallitusten puheenjohtajuus haltuun. No mehän ollaan jo treenattu tuolla Suomen ekonomeilla, että meillä on niin kuin valtavasti kokemusta tällaisten niin kuin eriävien näkemysten niin kuin yhteensovittamisessa. No mieti nyt, että vaikka Fortumin tapauksessa meillä on niin paljon sähköä, että me varmasti tuotaisiin jotain lisää sinne. Kyllä. Jos mietitään sitten taas Finnairia, lennokkaita ideoita löytyy. Ei. Sitten jos SSAB-osalta, niin kyllä pakko sanoa, että sitä teräksistä osaamista löytyy. Kyllä. Ja mikä siellä oli jäljellä vielä? Neste, niin pakko sanoa, että kaikissa nesteissä meidät on niinku keitetty tässä matkan varrella, että pitäisi melkein nyt tavata tämä omistajaohjausministeriä ja kätellä tämä homma. Ylimääräisellä yhtiökokouksella homma käyntiin ja sen jälkeen valtio, itse asiassa ne voi ottaa paljon rennommin. Niitä ei tarvitse ottaa, ne tietää, että se on hyvissä käsissä tämä homma. No kun sä se noin paketoit, niin kyllähän tuossa olisi vähän ideaa, että me voitaisiin niinku jakaa nämä valtioyhtiöiden hallitusten puheenjohtajat keskenämme ja kaikki tiedät. Mehän ollaan oltu todella läpinäkyä. Me voitaisiin kertoa, miten näissä yhtiöissä menee ylipäätänsä niin kuin Rahapodin puitteissa, että kaikki, kun nämä yhtiöthän omistaa lähtökohtaisesti kaikki Suomen kansalaiset, niin mehän voidaan ihan yhtä hyvin sitten, koska ne on ne omistajat, niin mehän voidaan kertoa niille ja kaikille omistajille tässä Rahapodin. Meillä olisi se väline, kommunikaatioväline jo valmiiksi olemassakin tämän asian osalta. Me voitaisiin mitä me ministerille mennään tästä asiasta kertomaan, vaan kerrotaan sen koko Suomen kansalle, jotka käytännössä omistaa nämä firmat.
Juuri näin. Ja se suurin ongelma nyt tällä, että kukaan ei kommentoi. Ei. Kysytään kommenttia omistajaohjausosaston jäseneltä, joka on hallituksessa, en kommentoi, kun se on se hallituksen puheenjohtaja kommentoi. Kysytään ministeriltä, kommentoitko? No en kommentoi. No kysytään niitä muita jäseniltä omistajaohjausosastolla, jotka seuraa sitä firmaa. No kommentoitko? No en kommentoi. Kukaan ei kommentoi mitään ja mä luulen, että puhumattomuus on se suurin ongelma, että se firma kyntää niin syvällä. Juuri näin. Ja näin ollen, jos meistä tehtäisiin sen sijaan näiden valtio-omisteisen yhtiöiden hallitusten puheenjohtajat, niin mehän puhuttaisiin täällä Rahapodissa siitä päivät pitkät. Ja kaikki olisi täysin niin kuin klaaro, kaikki tietäisi tasan tarkkaan viikkotasolla, missä mennään. Ja kenelläkään ei tulisi pahaa mieltä. Ja mehän voitaisiin olla myös pitkäjänteisiä. Siis teillä, että me otetaan nyt nämä pestit vastaan seuraavalle 20 vuodelta niin kauan kuin henki piisaa. Me voitaisiin heittää tällainenkin chippi, että mikä ikinäkään se palkki on sille puheenjohtajalle ollut tähän mennessä kaikkinensa, niin meille varmaan käy puolet. Niin ja sitten me istutaan näissä kaikissa yhtiöissä, me puolitetaan niin kuin veronmaksajien ja omistajien kustannukset siitä kyseisten hallitusten puheenjohtajuudesta, me puolitetaan se hinta ja me tuodaan sitä läpinäkyvyyttä ja tolkuttomasti kokemusta ja viisautta totta kai myös ja avoimuutta tähän kuvioon, niin tämähän on niin kuin periaatteessa tekemistä vailla valmis. 2 yhden hinnalla. Nyt mä luulen, että me lopetetaan tähän. Laitatte palautetta, miltä tämä kuvio kuulostaa. Onko tämä se ainoa ratkaisu valtion omistuksen ongelmiin ja se on tässä meidän käsillä? Vai onko meidän kuulijoiden keskuudessa suurempaa viisautta siitä, että miten valtio ylipäätänsä voisi omistaa yhtiöitä ryssimättä joko sen yrityksen tuottavuutta tai sitten suhmurointia? Ei muuta kuin palautetta #rahapodi@nordnet.fi. Kommentoitte pilveen, tubeen, jonnekin. Ja ensi viikolla uudet aiheet. Yes. Kiitoksia. Moi moi.